Otetaanpa tämä kissan luukku tästä Kiinan koneen keulalta poikkeen, kun meinaa pikkusen tämmönen läppä olla täällä vähän haetolla, niin otetaan se nytten kokkeeksi pois. Helpottaako se nyt isojen puitten kanssa telemuomista yhtä? Sinne meni. Lähteekö se pois se mutteri tuo? Sieltähän se tuli. Tämmönen iso rauta levylappuluukku tuossa ja sille on tämmönen jousikuormitteinen lukitus sitten niin kuin kuljetusasento, kun kuljettaa perässä tätä, niin saapi tällä lukittua. Niin tuokin rajoittaa puun kokoja sitten tänne, mitä liukuu sisälle. Tuokin pitää napata pois. Kuusiokulma avaan pitäisi käydä tuonne vaan. Lähtihän se irti. Selvä homma. Nyt sinne mahtuu ihan kunnon puut sisälle. Morjesta vaan. Kiinan klapikonilla ruvetaan pieksämään tuossa halakoja. Pilikkeitä. Miksi niitä nyt virallisesti sanotaan? Joku sanoi, että halakoo saa sanoa haloksi, jos se on metrin mittainen, mutta väliäkö tuolla? Tuossa pikkusen eilen illalla, ei tiistai-iltana pikkusen jo kuivaa harjoittelin tää hommaa. Siinä on joku sanotaan 4-5 heittoa kasassa. Asemaan koneen siihen ja kertanykäisyllä lähti kohlerit tulille. Yksi ainoa nykäisy. Vuoden vanhat pensat oli vielä tankissa ja se on vuoden seissyt tuossa tallissa käytännössä. Tuo kone, niin eka nykäisyllä köhleri lähti käyntiin. Tunteroisin mä tuossa toloskasin illalla ja ei tullut käyntihäiriöä nyt vielä ainakaan. Katsotaan tuleeko. Viime kesänä tuli 2 tai 3 kertaa. Se on vaan ovella se käyntihäiriö tuossa kohlerissa. Sammuu ja vähän aikaa jäähtyy ja taas mennään, niin kuin ei mitään olisi tapahtunut. Nyt siis kissanluukku poikkeen, koska tuossa on nyt isompia puita kasassa. Katsotaan jaksanko mä nostaa niitä kyytiin. Tuli useampikin toivomus, että hommappa isompaa koivua ja lyöt tuohon koneeseen. Niin nyt on isompaa koivua. Varta vasten kaajoin tuosta viikko 2 takaperin 30 senttistä koivua. Katsotaan jaksako nostaa tuonne koneeseen. Tuo on 4 metriä pitkä muistaakseni tuo pölkki ja painaa monta 100 kiloa. Niin katsotaan jaksanko mä raahata sen tuohon koneeseen kiinni. On tuossa tuo nelivetovalmetti, mutta ei kehtaa sillä ruveta telemuamaan, kun menee nimenomaan telemuamiseksi. Mutta lyy vähän kohlerit tulille ja ruvetaan pieksämään puita. Pannapa nuo kuulossyömet päähän ja ei tässä ole ihmeellisiä, kun vähän kaasua sammutin pois päältä ja vähän imua tuolta ja tempastaan se tulille. Sitten teräkettyöljy juoksemaan tuosta ja täällähän pitää teräkettyöljyn korkkia pitää vähän löysellä, että vaan saapi korvaus ilmaa tuo säiliö. Muuten se ei taho sitten lähde juoksemaan. Pikkusen auki tuota hanaa, niin lähtee öljy valumaan teräkettyyn.
Pannapa sittenkin traktorilla tämä tuohon, ei sitä jaksanut ryllätä, jos sen tuosta saisi nytten pukaattua käsi. Pikkusen nostetaan tuo. Ohoho, nythän se meni. Nythän se meni. No nyt on ainakin ihan jytäkkää koivua tonne sisälle, kun näyttää siltä, että yltääkö tuo meidän Steel-Hill laippa enää läpi tuosta koivusta. 33 senttiä on maksimi tuolle Steel-Hill laipalle, mistä se yltää. Ja tuo voi olla nyt isompi. Ja jos meillä olisi nyt ollut se kissanluukku tässä, niin ei olisi mahtunut menemään tuo puu läpi. Se olisi se kissanluukun lukitus ottanut tuohon runkkonsa kiinni. Katsotaan, yltääkö laippa läpi. Jos yltää, niin sitten nähdään, jaksaako se ruveta halakomaan tuota reilu 30 senttistä murikkaa. Kirveelläkin niin melkoinen talakko olisi räpsiä sitä pienemmäksi. Nyt on siis suurin koivu tälle koneelle, mitä on ikinä tonne syöttänyt. Kuusta on mennyt, mutta koivua ei. Tuo pitää varmaan nostaa ylimmään asentoon tuo halkaisuterä ja kaatopää on tuossa, niin siitä nyt jääpi semmosen 10 senttiä vähän vajaaksi. 55 senttiä on se mitta mulla siinä. Muutama sentti jääpi laipasta tuohon jäljelle. Helposti meni. Ei edes moottori ottanut kierroksia. Jääpi aika rajuun kokoiseksi nämä. Katsotaan saadaanko tämä iso kuusi tuonne. Tyvi on täällä väärällä puolella. Se happeri. Hyppäsi.
Laitetaan vielä yksi isompi koivu tuon. Alkaa olla pikkusen lahoakin näköjään tuota, mutta pikkusen pienempi kuin se äskeinen tyvipölkky. Rattorilla piti nostaa. Ei nuo liikaa käsi enää mihinkään, sen verran paino. Mäkään räissiä meinaa olla jo. Ruppee aurinko laskee, niin elukatkin tulleet. Pikkusen laho sisältävä polttopuna menne. Ruuhka tulloo tuohon roskaseola taakse. Pitää rattorilla pukata levälleen kassaa. Ja nuo saapi kuivua kasassa useamman päivä ennen kuin ruppee pinnot tuonne liiteriin ja liiterin taakse. Kuivuut kasassa paljon tehokkaammin. Varsinkin tuo koivu ja haapa, niin ihan vesimärkkää sisältä. Mutta kuuset oli, mitä oli se iso kuusitukki tossakin, niin yllättävän kuiva oli jo. Ei pahankaan märkä silleensä. Ei niin raskaskaan ollut enää kuin tuoreena. Kylläpä se Kiinan konekin pieksää tommosia isoja koivuja ihan nätisti. Ei mitään. Vinkuu ja kitisee vaan se koivu, kun menee halkia. Mä epäilen, että jos olisi 8 osaa halkaiseva terää, niin jaksaisi se senkin läpi puskeessa. Ei minkäänlaista heikkoutta näyttänyt olevan. Mäkäräiset vaan tuli niin kaveriksi tähän hommaan. Mutta muutamassa tunnissa tulee ihan tehokas kasa tuo. Siinä saa melko tovin pinota sitten. Mutta kyllä niin kuin koneen käytön kannalta aika raskata puita kyllä vaan kuin 4 metristä 5 metristä tuommoista hirvetä jöötiä tuohon, että katsotaan miten kone kestää enää. Ei vielä pöytäkään onneksi vääntynyt. Niin koneen kannalta ja niin kuin sanotaan, että työn tehokkuuden kannalta, niin tämmönen vaaksan mitan levyinen puu on kaikista paras. Tai tämmönen 7-8 senttinen ranka. Ja tuokin kontorta vielä tuossa, niin oikein oivallisia puita. Sitten tämmöiset menee jo liian raskaiksi, ei jaksa nostella ja sitten kun tuo 4 osaa halkaiseva terää, niin se menee vähän hittaaksi. Varsinkin jos pitää rattorilla ruveta nostelemaan, niin se kyllä niin kuin työteho hiastaa paljon. Tulipahan kaeltua tommosia isompia puita nyt tähän kokkeeksi. Mutta tommonen 10 senttinen, maks 20 senttinen puu, niin ne on semmosia parhaimpia. Tulee tunnissa eniten kuutioita. Selvä homma. Ei siinä mitään. Mä jatkan vähän aikaa nyt mäkäreiden kanssa tätä homman tekemistä. Ja katsotaan mitä tästä savotosta tulee, mutta eiköhän se onnistu. Kone toimii ja siinä ei ole mitään. Mä veikkaan tuo kohlerissa se käyntiongelma, niin sillä on vaan roskia tankissa ja sitten kun bensapinta menee tarpeeksi alemmas, joku roska aina tukkii sitten
sen bensan menon reijän sinne kaaserille. Joku semmonen. Mulla on oma epäilys semmonen. Selvä homma. Pannaanhan Kiinankone vielä rätkyttämään ja pieksetään puita. Tää rattorilla vaan levauttaa tuo kasa. Jatketaan. Se on moro.